Hyvää huomenta. Pörssissä on ollut tällä viikolla odottava tunnelma sen suhteen, mitä keskuspankkiirien symposiumista Jackson Holeista oikein pullahtaa ulos. Jackson Hole on siis joka vuotinen konferenssi, missä keskuspankkiirit, talousministerit ja akateemikot kokoontuu keskustelemaan talouden hämmästyttävistä ja akuuteista huolenaiheista. Jackson Hole sijaitsee fyysisesti Yhdysvaltain Wyomingin osavaltiosta, kuten näette että tässä Google Mapsissa osoitettuna. Jackson Hall on tärkeä sijoittajalle seurata sen takia että tämän tapaamisen jälkeen Yhdysvaltain keskuspankin pääjohtaja tässä tapauksessa siis Powell pitää puheen ja näistä puheista yleensä saadaan vihjeitä siitä minkälaista rahapolitiikkaa eli korkojen säätöjä tai mahdollisesti ja keskuspankki tekee tulevaisuudessa. Tällä kertaa odotuksissa on, että sisäisestä vastarinnasta huolimatta Povel petaa argumentit syyskuiseen koron laskuun. Koron laskuthan nousi osakemarkkinalle kuin pervitiini kaukopartiomiehelle metsässä, oli todellakin piristävää. Puhe on tänään illalla, joten jäädään seuraamaan, mitä sieltä oikein tulee. Makrorintamalla Euroopasta tuli eilen ulos ostopäällikköindeksejä. Kuten monesti sanonut, nämä on aika hyviä kertomaan siitä, missä taloudessa mennään just tällä hetkellä ja mitä seuraavaksi tuleman pitää. Näitä seuraamalla sijoittajat yrittää ottaa vihi siitä, että pitäisikö ottaa jo enemmän osakeriskejä vai jäädäänkö vielä poteroihin makaamaan. Vanha tarina näissä jatkuu, eli palvelusektori edelleen kasvaa, palvelusektori sektori sinnittelee, sen sijaan teollisuus on edelleen ihan täys. Krapuloissaan joskin tämä laskun kulmakerroin on tota, loiventunut koko ajan. Kuten Marinen kirjoitti aamulla, lasi voi nähdä puoliksi täynnä tai puoliksi tyhjänä. Itse aamukatsauksessa tänään mukana vinsit päivitys analyytikko siirtyy osta puolelle, vaikka firmalla on vähän pakkaa sekaisin. Sen lisäksi hoivatilat Tuloskommentit, vahva kasvu jatkuu, operatiivinen suorittaminen erinomaista, tämä on ollut kyllä yksi sijoittajien lellikki viime vuosina ihan hyvästä syystäkin. Sen lisäksi jännityksen kohteena viime aikoina on fellow finance, tulos tuli aamulla siitä, tuloskommentit aamukatsauksessa. Kaikille oikein hyvää viikonloppua, muistakaa levätä ja ennen, ensisijaisesti muistakaa lukea tietysti analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.